Nyt jumalauta sinä just siellä. Vittu mun seksuaali on. Saa. Nyt jos koskaan kannattaa tulla tsiikaamaan, on niinku meinaa semmoista matskua, että boksat pois. On raatoa, on kaksoisolentoa, on vaikka jumalauta mitä. Ai hitto. Nyt taitaa tulla paska. Paskahuumori on aina ollut lähellä sydäntäni. Eli kaiken näköistä on tarjolla, nyt jumalauta tsiikaamaan se ja ota oksennussaavi siihen valmiiksi, ettei tule. Jos tulee paha olo, niin se pullahtaa kivasti siihen. Kipin kapin katsomaan! Hus hus! Oi, se just tippusi. Se on Jokke täs, terve jo! Nyt mä voisin kertoa teille pikku storin. Sä oot sun muijaska, te ootte mökillä. Ihan kahdestaan, tai niin luulit vaan siellä vaatii. Lätkä maskimies. Oli täysi, kun aloitte nussimaan, mut ootte pian haudassa, kun saatte puukosta ja ehkä kirvestä ja vähän mesurista. Wow, kenties se on lätkä maskimies ja se haluu sun pääs. Kenties se on lätkä maskimies. Ja se haluu myös sulta ääs. Joo, se oli semmonen story se. Pera! Pera täällä! On konttia, on kuorma-autoa ja... Se on tuolla. Onkohan nyt mahdollisesti tullut niinku oikeeseen paikkaan? Joo, no se riippuu ihan mihin sä oot pyrkimässä. No siis, mä en oo tavallaan mihinkään pyrkimässä, vaan siis mä tulin työharjoittelemaan. No otas tosta noin Volvon avaimet ja voit käydä heittää pari rundia. No niin, kipataas nää rundit tästä. Mitäs pelleen on tämä? Ei niitä tuon keskelle tieltä pitänyt jättää. Ne menee tuonne toiselle puolelle. Keräät joka ikisen pois. No ne on siellä, kerätkö joku muu? No ammattiautoilijat, muistakaa siis pitää tauoista kiinni. Elikkä on 4,5 tuntia ajoa ja 45 minuuttia taukoa. Ja senkin voi jakaa sen tauon, että ensin 15 minuuttia, sitten 1,5 tuntia. Mä oon yleensä pelannut aina varmaan päälle. Ei ne työt siitä mihinkään karkaa, niin mä pidän aina tunnin tauot. No tuolla toi digipiirturi, siinä näkyy toi mun aikani. Vielä vois semmoset 10 minuuttia tässä olla. Varmuuden vuoksi. Oi vittu, se just tippui sinne. Ei saatana saa. Tää on niin tätä, kun ei nää tauot riitä mihinkään. No nyt se. No nyt ei kerkee. No. No ei toi kuorma-autoilu ollut silleen mun juttu. Et nyt sitä ollaan sitten taas työttömiä työnhakijoita. Ei muuta kuin uutta matoa koukkuun. Hei Ykkä, kato mitä mulla on, Ykkä! Maista sinä vähän, älä nyt tuo tommoja maista, Ykkä! Jumalauta! Jykä, älä nyt laita verho, Jykä! Kaiken maailman perversit. Voisi sitä kai mennä suihkuun. Siko, siko, vittima, terena! Jykä! Jykä!
Kyllä me tehtäis paljon parempaa ohjelmaa kuin nuo tuolla. Toihan on ihan täyttä skei! Taunustani taasen katsastutan, toivon vaan, et viimein leiman saan, rohkeasti vaan, katsastusasemalle vilkku oikeaan. Se näyttää vasemmalle, voisko paremmin, tää päivä enää alkaakaan. Ei voi, ei voisikaan, ei muuta nyt tuollaista toisikaan. Jarruteloille se viedään, enkä mahda mitään peloille, tää auto vaikka onkin huippukunto. Virkaintoinen. Aina kun mä katson niin, hän kirjoittaa korttiin. Tsa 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 tsa, siihen luon vilkaisun, saan murhaavan mulkaisun. Noon ostoillekin tää pistetään ja meikäläistä käsketään ratista pitämään, hän milloin ryhtykö autoani pieksämään. Shibum shibum, ja la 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 la, shibum shibum, ja la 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 la, shibum shibum, ja la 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 la, shibum. Sivuun sivuun, ajapa poika autosi tuo sivuun. Aavistan, ettei se kelpaakaan. Ei, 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 tuomi on taas pullassaan. Siitä ei voi valittaa. Herra hyvä on, ja aja autonsa nyt sivuun pihalle. Ja viedä voi sen vaikka romuttamolle, jos se vielä käynnistyy. Oikein hyvää iltaa kaikki suorien lähetysten ystävät ja tervetuloa parisuhteiden pyörteisiin. Meillä on tänään täällä vieraana Mari. Ja Mari, esittelisitkö itsestä tähän alkuun meidän katsojille? Joo, mä oon Mari, vähän niinku sitä Kasevan laulusta. Ja mä oon 35-vuotias ja mä haluaisin löytää mun oman kullan. No, sehän on oikein hyvä kappale, kuunnellut monta kertaa. Mut sitten ei mitään muuta kuin asiaa. Nimi on se, että tuolla Sermin toisella puolella on kolme miesehdokasta, jolta Mari saa kysyä ihan mitä vaan, ja loppujen lopuksi joutuu yhden kanssa naimisiin. Mari, miltäs tää kuulostaa? Ihanaltahan tuo kuulostaa. Tähän ekaksi kysyisin, että mihin kiinnittää naisessa ensimmäisenä niinku huomiota? Erittäin hyvä kysymys. Lähdetään sieltä mies numero ykkösestä liikenteeseen. No minä viisveisaan kaikki ulkoiset tekijät, että kyllä se on... Kyllä se on hyvä huumori, joka on kaiken A ja O. No, minut kyllä hurmataan sellaisilla isoilla ja söpöillä silmillä, että se on minun juttu. Silmillä? Joo. Mitä vittua? Kyllä aikuisen miehen pitää naisen perseistä tykätä. Silmillä? Mikä vitun mikkihirsa on? Minun mielestä ihan kauhean seksistinen kommentti ja tommonen ei niinku kuulu tänne tommonen keskustelu. No vittu, kyllä se on terveen miehen merkki, että vähän himoitsee isoja perseitä. No ehkä tissäjäkin vähän. No niin Mari, miltäs nämä vastaukset kuulosti? Tosi hyviä ja tosi erilaisia vastauksia, mutta kyllä pitää tiedustella vielä vähän lisää. Mitä te ette voi sietää? No, minua ehkä suututtaa eniten semmoset hengelliset asiat, kuten vaikka, että no, miksi esimerkiksi hyvässä on pahan siemen ja pahassa hyvän siemen? Sitä voinkin miettiä.
No minua kyllä todella ottaa pattiin tommoset kommentit muista vähemmistöistä ja muista ihmisistä, että antais kaikkien kukkien kukkia vaan. Joo, se on mun mielipide. Mitä helvettiä sä taas selität? Ai että on ok, että kaiken maailman homot ja transut saa liikkua tuolla vapaana, hä? Mikä niissä nyt niin H-sanat ja T-sanat? Nehän on ihan sieviä ja mukavia. Ja sä pääset kohta silmälasiostoksille, jos ei toi lässyttäminen lopu. No niin, otetaan iisisti siellä. Mut nyt tilanne on se, että Mari saa kysyä enää yhden kysymyksen, jonka jälkeen onkin valinnan aika. Elikkä kysy pois. Kukaan meistähän ei ole täydellisiä tässä elämässä, niin mikä se on viimeisin rikos, minkä te olette tehneet? Nyt päästään asiaan. Lähdetään sieltä ykkösestä taas liikenteeseen, elikkä viimeisin rikos. Lähdin mukaan erääseen hölmöilyyn, kun talonpojat olivat kyllästyneet virvelöintiin. Kokeilimme kalastaa dynamiiteillä ja sehän on sanomattakin selvää laitonta. Minä olen nyt sen synnin tehnyt, että viikko sitten minä halusin mennä kotia, kun salkkarit alkoi 6:00 ja mä olin niin kaukana sieltä kotoa, niin minä velin naapurin kukkavan läpi, itse minä kulin siitä ja minä astuin tuppaliin. Meillä on ollut täällä oikein kriminaalina! Miksi sinä kommentoit minua ihan koko ajan? Miksi sinun pitää olla noin niin kuin ilkeä persoona? Etkö sinä näe, kuin minä kärsin tässä? Ja mä sanon sulle, että kohta lätty lätisee vitu kusihintti. Tietääkseni en lätisee. Kuutu sä, että mä leikkaan sulta pallit irti vai kurkun auki? Minä en välitä väkivallasta. Lähdenkin tästä ohjelmasta kuin eloveneestä. No niin, mies numero 1 häipyskudioissa. Hyvin menee. No lähdet säkin helvettiin täältä! Minulla olikin postissa paketti, mikä piti hakea. Joo, oli Ranska-sarja! No niin, nyt se on vähän niinku valinnan aika! No tää nyt on vähän erikoinen tilanne, mutta Mari, sulla on nimi paperissa. Joten teillä on mies numero 3 kanssa häät ensi juhannuksena. Onneksi olkoon. Mulla piti päästä valitsemaan. Niin, mutta näin tässä nyt kävi. Ja hei, rakkaat katsojat, me nähdään sitten taas heti ensi lauantaina. Elikkä siihen asti näkemiin ja pysykää kanavalla.